Remo täällä ja tässä on viimeinen video Sly 2. Tämä varmasti hyvin mahdollisesti tulen ikinä tekemään. Kyllä se vaan näin on, se vaan näin on. Viimeinen nostalgian täyteinen kommentaario. Tän videon jälkeen mulla on hyvin varmasti platina tästä pelistä nyt hoidettuna. Kun mä nauhoitan tätä, niin mä oon todennäköisesti tämän koko hoidon pelannut siis platinat 1. ja 2. ja 3. 9. päivässä. Sen lisäksi tehnyt 9 videota siitä. Ja totta kai tehnyt paljon muutakin elämässä tässä. Elikkä tuli aika nopeasti, mutta intoahan tämän hoitamiseen oli. Ja on vieläkin, kun se on se yksi jakso jäljellä. Katastrofin anatomia on tämän pelin huipennus. Lähtökohtaisesti tämä taso sisältää siis jo semmosia elementtejä, mitkä niinku haastaa jo mielikuvituksen rajoja. Siis itsessään tämä systeemi, tää niinku miten tähän tilanteeseen on tultu, on hyvin absurdi. Ja vaikka tämä tarina nyt on mitä on, niin loppujen lopuksi sen pystyy vähän niinku näkemään, että mihin tämä oli menossa, tämä peli. Totta kai täällä oli näitä jaksoja toisensa perään, kaikenlaista tapahtui, mutta tää oli jotenkin vaan odotettavissa. Ennen kuin mä edes ikinä pääsin tänne, niin mä jotenkin vähän arvelin, että joo, tää on se sitten se, mihin on tultu. Elikkä Sly 1 vähän niinku uudelleen pelaamista. Itseasiassa niinku tää on otettu tästä pelialoitusvideosta jo. Ja tämähän on niinku Krakarov Volcano in Russia. You know. Mä en tiedä mikä se oli tarkkaan, mutta siis tää itsessään tää ilmalaiva. No joo, sitä ei vaan tarvi alkaa ajattelemaan. Silloin kun tätä ekaa kertaa pelasin, se oli ihan älyttömän cool. Mutta vaikka tämän piti olla tämän pelin huipennus, niin mun kirjoissa tää ei vaan pärjää tälle jakso kutoselle. Ehkä siksi, että tää tunnelma on jotenkin niin semmonen. On tää hyvä jakso, tää on yksi tämän pelin parhaimmista jaksoista. Mut silti, nämä tehtävät, niin tää oli kaikista kaavamaisin näistä jaksoista ja tällä kertaa yleensä voisin ajatella, että sanoisin, että no totta kai sehän on hyvä asia, mutta enpä sitten tiedäkään. Jos nyt vertaa, niin toi tunnelma on loppujen lopuksi aika kireä tossa 8-jaksossa. Joten on aika päättää tämä. Seuraavan reilun tunnin aikana oletettavasti, jos pituudet seuraavat toisiaan aiemmista videoista. Siellä me oltiin, matkalla itään Atlantin yli, jättimäisessä ilmalinnoituksessa. Vaikka aikaa oli vähän, me painettiin mieleen kaikki isännästämme, Arpeggiosta. Opiskellessaan korkeatasoisessa sisäoppilaitoksessa, nuori Arpeggio pärjäsi kaikissa aineissa, mutta hän oli fysiikaltaan muita heikompi. Hänen siipensä olivat lyhytensä vuoksi kelvottomia lentämiseen. Vihaisena heikolle keholleen, hän keskitti voimakkaan mielensä etsimään lääkettä italialaisten renessanssimestarien töistä. Heidän muistiinpanonsa antoivat ponnahduslaudan tälle nuorelle nerolle. Ja ennen pitkää Claw Gang palkkasi hänet keksijäkseen. Hänen taitojaan käytettiin Clockworkin osien valjastamiseen rikolliseen käyttöön. Ja nyt tällä nerolla on hallussaan kaikki osat. On vain ajan kysymys ennen kuin hän laittaa ne takaisin yhteen. Ja silloin, no, mä en anna sen tapahtua. Suora logo, ei edes käännettynä. That means business. Ja kuten aina alkaa aarteilla ja pulloilla. Mutta sitä ennen vielä tämmönen paikka on kyseessä. 85%. Ja tää paikka nyt itseasiassa on ihan absurdi. Ilmalaivassa. Sitä on ihan käsittämätöntä. Tää oli kyllä ekaa kertaa pelatessani ihan hullua, mutta silti jos miettii, niin tähän matkaa niinku 1000 km/h, miten ilmavirta ei ota noihin mitään vaikutusta? Vartijat vaan kävelee. Tää joo, kato sitä, mä tarkoitin sillä, että tätä ei kannata lähteä ajattelemaan sen syvemmin. Rahaa kyllä riittää. Tämmöstä tuli kultakimpaleita. Ei yhtään suurta. Suuria kultaharkkoja. Ei taida olla pieniä kultaharkkoja edes tässä pelissä. Ehkä se menee silleen, että nää on niinku sama asia, että kultaa on kultaa, isot on vaan kultaharkkoja. Jalokiviä, pieniä, keskisuuria, isoja, peräti 19 kappaletta. Ja löytyy myös kaulaketjuja, tommosta sitten 7 jaksossa, plus aarteet. Jotenka
rahaa pitäisi ainakin olla ihan tolkuttomasti. Mikä ei jaksanut painaa loppuun asti 14 tonnia. Tää oli viimeinen, mistä oli trofi. Ja tää on pakko. Ja näyttää siltä, että rahat riittää näihin. Otetaan kallein kerrallaan. No, sehän oli helppo. Eipä tarvii enää arvoisin, että kerätä tästä eteenkin päin. Keräsin 2 tonnia liikaakin. Tosin ne aarteet on kyllä haettava. Tiedustelu päämajassa. Tossa kohtaa tuo on aika kaukana vielä mitenkään saavuttamattomasta rajasta, mutta no, sinnehän pääsee, kun menee vaan tehtävään. Ja tässä tehtävässä, kun on vaan näitä samanlaisia vartioita, mutta niillä on tämmöset ihme tekojalat ja tämmöstä muuta hauskaa. Mä muuten ryöstän sut. Arvoisin, että tässä tehtävässähän on siis lähtökohtaisesti samoja kuin mitä ne oli 6-7 jaksoissa. Otetaan tästä ensimmäinen pullo. Tässä jaksossa on yllättävän helppoa hakea nämä pullot, koska tämän paikan voi jakaa niin helposti erilaisiin sektoreihin. Kattokaa tätä mestaa. Tässä on niinku tää ilmalaiva etuosa, mikä on tosi huonosti aerodynaamisesti tehty. Siis tossa ei mitään järkeä tuossa aerodynamiikassa, niinku jos olisi oikea ilmalaiva ja toi etuosa olisi tommonen. Niin, koska tässä voi koko ajan niinku pudota kuolemaansa joka paikassa. Niin toi alue on toi etuosa, se on kyllä helppo. Sitten on nämä sylinterit. Ne on sitten itsessään katsottavina. Ne on pekkä lamppu. Sitten on tää yläkerros. Toi siipi. Ja sitten mikä tuolla ylhäällä on. Plus se, mitä on sitten tuolla alhaalla. Ja aarteethan meni silleen, että tuolla on yksi. Ja tuolla on yksi ja tuolla alhaalla on yksi. Mutta tästä lähtee sitten. Kaksi. Kolme. Täällä alhaalla oli. Totta kai. 4. Ja piti laittaa se musiikki pois taas. Totta kai täällä on joku ihme tämmönen kärkihommelus, niin pakkohan täällä olla jotain pulloja. 2 kappaleenkin vielä päälle. Siinä. Tässä olisi ollut itse asiassa joku tehtävänkin paikka, muistaakseni ihan tossa noin, jotenka sinänsä aika kummallista. Niin joo, mullahan on nyt loistava uusi tehostin. Kyllä mä luulen, että Tomi nyt lähtee villin loikan tieltä, koska tää on vaan niin loistava tää tehostin yksinkertaisesti, että ei mitään rajaa. Käydään tää taso seuraavaksi läpi. Tää nyt oli aika ilmiselvässä paikassa. Pulloja näkyvillä, toi on tuota alatasoa jo, en mene tonne vihan vielä. Täällä on näitä kohdevaloja ja kaikenlaista temppuilurataa. Käydään temppuiluratat läpi. Nyt mä menin kyllä jo tasoa ylemmäs, mutta täällähän oli pullo. Täällä on myös pullo. Ja täällä on myös pullo. Tuolla on myös pullo. Vielä viimeinen temppuratapullo. Ja sitten vois katsoa jo tän alaosaston. Kuten tässä ensimmäinen. Ja kukaan ei huomannut. Ja nää lamput on näitä stealth-teilyä parhaimmillaan, että jos niin osuu, niin se on sit vähän niinku voi voi. Tossa olisi kyllä paikan ensimmäinen aarre, ja tässä paikassa on siis kaikki on aika rajoitettua tässä viimeisessä levelissä. No, miksipä se ei? Kuulostaa ihan luonnolliselta. Tää taisi olla viimeinen tästä alatasolta. Minuutti aikaa ja turvatalo on tuolla. Oh shit, se oli lähellä. En mä pysty enää käyttämään mitään. Toivottavasti ei tuu taskulampuvartijoita vastaan, muutenhan tää nyt loppujen lopuksi pitäis kyllä hoitua. Täällä on varovainen tossa. Ja aikasyöksykään ei enää pelaa. Mutta ei näytä olevan kyllä mitään tyyppejä tässä mun esteenä. Noin siitä. Se oli arvoltaan 726. No niin, tätä pidemmälle mä en tällä ylätasolla tullutkaan ja saman tien täällä on joku pullokin. Eikö tää ollut toisellakin puolella semmonen? Mä nyt saatan muistaa kyllä ihan väärin, ei täällä kyllä mitään pulloja ollut enää tällä puolella. Mutta olipas.
Toihan oli järkevää. Siitä tommonen. Ja korkeammallahan niitä ei oo, koska muuten sinne ei pääsis ollenkaan. Kuin sitten ne mega hyppy keikalla. Jaha, tässä kärjessä on pakko olla kyllä pullo. Eikö täällä sitten ole vai? No, täällä pääsee jo aika ylös. Kaksinkertaista kilinää vieläkin. Enää 4. Kilinä jatkuu yhä tässä. Se on täällä näin. Plus tietokone nähtävästi. Enää 3 siis enää. Ja tossa olisi tuo seuraava aare, niin otetaan se pois vielä tästä kuleksimasta. Aika 1.20. Turvatalo on tuolla, joten mennään vaan. Kaipa tää juoksemisella selviää. 2 taskulamppuvartijaa. That's bad. Ja tästä tuli vastaavasti 752. Vielä on jäljellä se kultainen kypärä. Ja se on siinä viimeisessä siivessä, missä ei ole vielä käyty, ja sieltä löytyy ne 3 viimeistä pulloakin. Pullo keskellä siltaa. Tuohan meinaa sitä, että tuota vartija kuulee, mut. 1.20. Mä en kyllä ota tuota aaretta ennen kuin mä löydän ne pullot. Mulla on 28 ja mä näen molemmat pullot. Joo, laitetaan vaikka musiikki päälle. Vaikka se nyt ei ole mikään paras musiikki, niin kyllä se nyt loppujen lopuksi on semmonen, no, asiaan sopiva. Kuulostaa aika ilmavalta ja kaikkea muuta kivaa. Mä en muuten päätetään tuota suoraan. Joo, joo, se on kohta jo siinä. Se on siinä niin. Joten, viimeinen aare. Mä en halua mennä tota alakautta. Se on vähän liian riskialtis mun makuun. Täältä nyt ei tuu vaan mitään taskulampuvartijoita vastaan, niin tää menee kyllä ihan ongelmitta. Ainakin pitäisi hoitua. Joo, vielä 50 sekuntia aikaakin vielä. Se oli kuulkaa siinä. Sen myötä kun tää on viimeinen video myöskin, niin myydään nää saman tien. 803, miksi mä muistin, että se oli 802 taas? Huhhuh, ja rahaa riittää. Se oli siinä. Mennään tehtäviin. Joten se oli siis tiedustelu päämajassa. Mun instrumentit havaitsivat suuria magneettikenttiä ton aluksen sisältä. Jos Arbetio on jo alkanut kokoamaan Clockworkia, te löydätte hänet sieltä! Kuulostaa hyvältä. Mä tulen. Älä tuhlaa aikaa, Sly! Mene laivaan ja ota tiedustelukuvia! Meidän pitää tietää, kuinka pian he herättävät Clockworkin... Henkiin! Rauhoitu, mä hoidan tän homman. Katotaan. Tännehän pääsee nopeasti. Iso paha. Näyttää vähän hölmöltä perspektiiviltä niinku tästä suunnasta. Kohti seinää. Mä en ois voinut uskoa, että he kokoavat Clockworkin noin nopeasti! Rauhoitu, Bentley. Se voi olla kasassa, mutta se ei näytä olevan. Tiedäthän, elossa. Pysytään suunnitelmassa. Otanko ne tiedustelukuvat? Totta! Me tarvitaan tietoa suunnitelman perustaksi. Yritä kuvata Clockworkin pää, muna ja yksi noista pyörivistä magneettikiihdyttimistä. Ne näyttää tärkeiltä. Mutta varo vartioita. Jos sut huomataan, me ei saada toista tilaisuutta. Tää 8-jakson sisätiloissa musiikki on kyllä aika badass. Tää on niinku ultimaalinen musiikki oikeestaan.
Ei saa vielä ryöstää noita, ai niin. Noiden munien sisältö vaikuttaa radioaktiiviselta. Kannattaa varoa. Mulla on tästä semmonen kertomus, että PS2-versio, mikä mulla oli, niin se niin jostain syystä pukitti tässä tehtävässä niin paljon, että mä en edes pystynyt pelaa tyyliin 8-jaksoa kunnolla. Se oli kyllä harmillista, mutta no, eipähän pukita tää collectioni kyllä yhtään. No, pyöritti kyllä nopeasti. Magneettikiihdyttimet näköjään pitävät Clockworkin osia yhdessä. Oi että plot twist odotettavissa. Holy shit, sano vaan. Clockwork näyttää ihan kuolleelta. Me voidaan vielä onnistua. Sly, mä kuulen ääniä laivan etuosasta. Onkohan se arpeggio? Not much worse. Niila, onko Niilakin täällä? Kyllä. Huhhuh. Nyt tulee Bentlin kommentaari, on kyllä ihan priceless. Uskomatonta! Hän on ollut Arbetsion palveluksessa koko ajan! Huhhuh. Mun ei tarvi kattoa kuvia, että mä tajuun mitä on tekeillä. Selvästi Niila ja Arbetsio ovat suunnitelleet Clockworkin kokoamisen yhdessä. Ja he ovat vaarallisen lähellä onnistumista. Bentley, mä tiedän, että pyydän paljon, mutta me tarvitaan suunnitelma nopeasti. Keksi jotain. Mitä vaan Clockworkin kokoamisen estämiseksi. No, nuo magneettikiihdyttimet pitävät osia yhdessä. Jos sä käännät polariteetin, Clockworkin pitäisi hajota kappaleiksi. Valitettavasti kiihdyttimen nopeusvalvonta-asema on lukittu. Käännä avaimet 4 partioivalta vartijalta päästäksesi sinne. Sitten sun pitää kääntää jokaisen kiihdyttimen polariteetti sen kierroksen huipulla. Mä hoidan sen. Ei, huomatkaa mut. Ei sitten. Sitten on toi ruori, millä ohjataan koko mestaa, mutta... Siis sehän on ihan rekvisiittaa. Eiks noita penkkejä ollut viimeksi tyyliin 1. jaksossa? Oh shit. Meillä on paita loppu. No, onneksi villiloikka ei kuluta sit. Siis onneksi, oikeesti. Siis se olisi ihan brutaali, jos kuluttais. Sly 3. muistaakseni villiloikka, no en mä tiedä, ainakin sen perusteella mitä mä oon pelannut, niin tuntuu, että se suuntautuu vähän silleen eteenpäin, että sillä tuntuu pääsevän vähän pidemmälle. Tää niinku suuntautuu enemmän ylöspäin. Yletty. Tässä on pistetty näitä tynnyreitä. Viimeistä kertaa. No, ei nyt ehkä ihan viimeistä. No okei, tavallisia tynnyreitä kylläkin. Nyt kun kiihdyttimet pyörivät hitaammin, sä voit kääntää niiden polarisuuden. Pikkulapset kysyvät, mitä tarkoittaa... Oh shit! Mitä tarkoittaa polaarisuus? No, ei kai sillä nyt niin. Paita loppu, niin ei pääse aikasyöksyä käyttää tässä. No, mikäs ei odottelua voittanutta olisi. Ehkä ei mitään. Seuraavaa odottaa vaan.
Ei millään ehdi. Sitten kun painaa tätä nappia, niin muistaakseni tulee, että keikka suoritettu. Mutta tarinahan ei ole vielä siinä. Kaikki vartijat delas. Mhm. Tuolla asti oli rahaa. Niinku ne penkit hajos. Mitä tapahtuu? Magneettien navat ovat kääntyneet. Mutta... Jukra! Sehän lukitsee kaikkiakin osat paikoilleen. Erinomaista! Oh shit! Sly Cooper. Tietenkin sä olit tämän takana. Herra Cooper. Epäilemättä uskoit, että napojen kääntäminen hajottaisi linnun. Mutta sillä olikin päinvastainen vaikutus. Olen kiitollinen. Toi ääni on niin semmonen... Ennen uudelleen. Niin akateeminen, että huhhuh. Koska et osaa lentää. Säälittävää. Siis niin stereotyyppisen akateeminen. Kaikki monokkelit siihen päälle. Tommoset pikkuviikset. Tyytyväisiä, kun Clockworkin osat auttoivat triviaaleissa asioissa. Triviaaleissa. Mutta en minä. Minä näin, mitä ne olivat oikeasti. Ikuisen elämän avaimia. Eli mitä? Laitoit Neilan laittamaan mut osien jäljille ja odotit, että varastaisin osat muilta Clawgangin jäseniltä. Samalla pitäen huolen siitä, ettei sua epäiltäisi yhteydessä tähän kaikkeen. Saat sen kuulostamaan helpolta. Mun piti auttaa säälittävä joukkosi ekojen keikkojen läpi. Iloitsin, kun Arpeggio antoi heittää sut linnaan. Saatoi viimeinkin etsiä osia itse. Sly tiivisti koko pelin juonen tuossa äsken, jos huomasitte. Hänen vihansa perhettäni kohtaan. Mainiota oikein! Viha! Osien ja piuhojen kytkeminen oli lasten leikkiä verrattuna siihen mahdottoman vihan määrään. Ei ihmistä saa vihaamaan. Voi naivi poikani. Uuttera mieleni on löytänyt keinon. Virtahepoystäväsi voi todistaa, että mausteet tekevät sekä vihaiseksi että helposti hypnotisoivaksi. Greivitar, suuri hypnotisti. Keksi tavan ohjata ihmisiä vilkkuvilla valoilla. Loin tämän laivan suureksi tarkkojen valosarjojen lähettäjäksi. Ainoa kohtaamani ongelma oli löytää sopiva valoaaltojen lähde. Revontulet. Olet kerännyt revontulienergiaa, että voit hypnotisoida kaikki ilmalaivan alla. Hypnotisoida kaikki, jotka ovat syöneet laittomasti maustettua ruokaa. Kiitos Dimitrin! Hän sai yökerhon kautta kaikki syömään maustetta. Sä menet Pariisiin vapauttamaan hypnoottisen vihan valoshow. Se on julmaa. No en mä tiedä. Pieni sensurointi tässä leffassa. Mutta tarpeellista antamaan Clockworkille kuolemattomuuden kipinän. No jaa. Sehän odottaa. Kultainilla ja vahdi häntä. Hei hei. Mut entäs jos plot twist? Typerä Arpeggio. Petin Cooperin jengin, Interpolin ja Karmelitan. Miksi luulet, etten mä tekisi samaa sinulle? Kukaan ei varmaan tajua, mitä Arpeggio sanoo seuraavaksi. Tämä on tärkeää. Olet suojattini, etkä kandidaattini. Kuolemattomuudessa. Määrään sinua tulemaan pois, tai... Tai... Oh. That hurts. Joo, pitää pistää se monokkeli pyörimään siinä vielä. Katsokaa, Klaklaa syntyy! Nonni. Että semmottia. Katastrofin anatomia. Kuten tiedämme, tilanne näyttää pahalta. Neila kiinnitti itsensä Clockworkiin ja yhdistelmästä syntyi Clockla. Hän on vapaa terrorisoimaan maailmaa.
Ilmalaiva jatkaa edelleen kohti Pariisia. Voi vain olettaa, että Arpeetsion automaattinen ohjaus käynnistää vihahypnoosiesityksen. Jos se tapahtuu, mikään ei pysäytä Kloklaata. Hän on kuolematon, mutta toivo elää yhä. Uudessa muodossaan hänen pitää imeä paljon energiaa laivan moottoreista. Jos me sammutetaan moottorit, hänen pitäisi heiketä siihen kuntoon, että me voidaan hyökätä. Moottorien luomme päästään vain, jos me tehdään täydellistä yhteistyötä. Vaikeita keikkoja on hoidettu ennenkin, mutta ne olivat vain lämmittelyä sille, mitä me koemme tänään. Oho. Kaikki on pelattavana taas. Elikkä siis ensimmäisenä, no tässä oikeastaan ihan sama, että mistä lähtee liikkeelle. Periaatteessa kun näitä tehtäviä on sen 4. Ja se tynnyrikeikka on varmaan se ensimmäinen. Mikä on tuolla? Tynnyrijuoksu. Tynnyrijuoksu on kärsivällisyyden multihuipentuma, mutta niinhän tän oikeastaan pitäisi ollakin jo tässä vaiheessa. Se on aika vaikea tehtävä. Siis no, muistan näin ainakin nuoruudestani. Mutta mitä tosta nyt voi sanoa vielä, että totta kai se maustehommelus niin on itsessään lähtöisin siitä, että kun tää on, että saatiin se Intian keikka sinne mukaan. Mut siis, niinku jos puhutaan yökerrosta, niin eihän se siellä mitään mausteita vedetä. Uumeistahan siinä oli kyse. Käimen mausteet siis joo, mutta sehän oli sensuroitu tässä, koska siis ikäraja plus 3. Toivottavasti sulla on jotain isoja räjähteitä, Bentley, koska moottori ei ole pieni. Sattuu olemaan niin, että ilmalaivassa on jo saatavilla räjähteitä. Kävelytä dynamiittitynnyri konehuoneeseen tuhotaksesi moottorin. Kuulostaa helpolta. Mitä et kerro? Dynamiittitynnyri ei yksin riitä homman hoitamiseen. Jos sä keräät 3 magneettilaturia, sä pystyt kasvattamaan räjähdysvoimaa riittäväksi. Se on helppoa. Menet vain laturin lähelle ja ne kiinnittyvät automaattisesti tynnyriin. Okei, pistetään jysäyttäen. That was a fun, you know. Ja tästä alkaa se kärsivällisyyden multihypentuma, mutta jos mä pidän tän L2 pohjassa koko tehtävän ajan, niin tän pitäisi olla helppoa. Koska noi vartijat kääntyy ihmeellisissä ajoissa. Silleen, että tästä pitäisi tulla niinku olettaessa mahdotonta. Tää on itsessään niinku pelottavan niinku tensioninmäistä tää tehtävän tekeminen, koska tää katellaan oikeesti ympärille tässä hommassa. Koska sieltä voi vaan yhtäkkiä tulla joku vartija vaan. Muuten, oliko tässä tehtävässä muuten silleen, että ei oo pikkuvartioita olemassakaan? Mä en edes tiedä. Siinä oli yksi. Seuraava on niinku noinkin kaukana. Vaikka toi nyt on tuolla, niin kannattaa hakea tää ensin. Luonnollisesti sillähän tää reitti nyt vähän niinku aina menee. No en mä näe pikkuvartioita oikein missään. Näin välttää ton kohdevalot. Miksi mulla on loppu aikajuoksu? No niin, nyt tästä tehtävästä tuli kyllä pitkäveteistä. Terve vaan. Ai sä et käänny sinne, ei sitten. Mä otan tän tästä. Itsessäni, tässä on jatkopisteet, mä muistan sen osalta, että nyt kun mä otan tän toisen, niin nyt mä voin aloittaa alusta aikasyöksellä. Joo, otetaan keikka epäonnistui. Aika halpamainen temppu, mutta sen myötä saan paidan täyteen ja pääsen vetämään aikajuoksulla tän loppuun. Ei kyllä ennen sua. Ja sitten tässä tehtävässä on luonnollisesti vähän muudeltu ja modifoituja nämä pomppu... No en tiedä. Painejutut, mistä tulee tota painetta. Pikkuvartijat on kadonnut jo. Huomasin se vasta nyt. Toi kääntyy kohta ihmeellisesti. Pitää pysyä sen lampun kantavan ulkopuolella näistä vartioista. Sitten ne ei käänny sit kuitenkaan, mut jos menee lähelle, niin sit ne kyllä kääntyy siis.
Muistan kyllä niin monta kertaa, kun tämän tehtävän on tosi halvamaisesti feilannut sitä kautta. Niin tehtyä. Elikkä tonne. Tuo olisi kolmas. Joo, sä oot kantamaan ulkopuolella, mä voin liikkua taas. Ainoa, mikä tässä nyt loppujen lopuksi voisi joskus yllättää, niin kuin, mutta on kyllä yllätetty joskus, on tuo Kloklaan kohdevalot tässä tehtävässä. Kaikki muu on mennyt hyvin, mutta sitten tulee jotkut ihmiset kohdevalot jostain. Mä otin nyt vähän riskin tossa. Otin vähän riskiä tossa, liikuin nopeasti, vaikka se olisi saattanut kääntyä takaisin päinkin tosta. Koska mä olin niin lähellä. Mä olin vaan niin lähellä. Joo, nyt. Että toivottavasti mä oon tarpeeksi sivussa, ettei se huomaa mua. Koska jos se osuu muhun, niin sit se on aina niinku epäonnistuminen. Hoidin. Eihinkö? Ehtiä. Oho. Mä en lähde tähän. Mä olisin kyllä ehtinyt sen edellisellä kerralla, mutta mä vähän hätiköin taas. Vielä kerran yksi taskulappuvartti. Se oli siinä, keikka suoritettu. Tätä moottoria kukaan tuskin enää käyttää. Ja luonnollisesti varmaan jatketaan tästä slain tehtävää, ja se oli siellä pullon kohdalla, kuten muistatte. Ja voihan me jatkaa aikajouksun käyttämistä loppuun saakka. Pääsen suoraan tähän kiinni. Yes. Ja pulis jepsis, mikäs tää oli? Sly Bentley tiimikeikka. Bentley Murray tiimikeikka. Murray Sly tiimikeikka. Elikkä mä saan varjovoima vasta sitten näköjään, en tiedä, viimeisestä keikasta. Eipä siinä mitään. Yhteistyötä. Kiva kun olet mukana, Bentley. Mitä mä teen? Vie partialta konehuoneen avaimet. Kun sä saat oven auki, mä otan ohjat. Selvä. Mene paikoillesi. Mä kevennän näiden vartioiden taakkaa alta aikayksikön. Tämähän on. Oho. Nyt kyllä tuli korkeuden virhearviointi. Eipäs haukata niin isoa palaa kerralla tällä kertaa. Taas se korkeusero. Aha. Mä aina hyppään ton vartijan ohi, jotenkin muistuu mieleen, että mä olisin tehnyt niin kuin aina. Miksei tuolla ole varjo niin kuin normaali tuolla kohdevalolla? Oh shit. Toinen vasta viidestä, siis oikeesti. Häh? Aikajuoksu menee tässä näin. Eikä siinä pitänyt olla sen ihmeellisempää animaatiota. Kaikki kolme loput on tuolla, mennään siihen alimpaan ensimmäiseksi. Että onneksi villiloikka, et petä minua. Vai sinä siellä, mä otan kyllä sut ensin. Korkeus riittää, pakko riittää. Just ja just. Suthan voi johdella aika helposti. Toi on alhaalla, toi on ylhäällä. Otetaan se mikä on ylhäällä ensin, koska siis no, en mä tiedä, luonnollisesti. Tää pitäis niinku mukamas houkutella jonnekin, mutta ei. Ei tarvii. Not today. Sitten poistumme paikalta. Ja mulla riitti vielä aikajuoksu. Jätin sinne pikkasen, että riittäisi vielä yhteen aikajuoksu. Ja sun kanssa on kai sitten sama juttu. Mitäs tässä tehdään? Tehdäänpä näin. Ovelaa. Oi, se huomas justiinsa. Nyt pakoon ja äkkiä. Okei, Sly. Mä odotan konehuoneen ovella. Missä nyt sitten ikinä onkaan? Niinpä niin, se piti olla tosi kaukana sitten. No niin. Homma jatkuu. Okei, Bentley. Nähdään.
Se taisi olla muuten vikat lukkoanimaatiot tässä. No, niitä oli aika monta. Mä katon näitä piirustuksia. Ja musta sun pitää tuhota kaikki lamput nuolipysyllä, että pääset ylemmäksi. Vaikeaksi homman tekee se, että kun sä ammut lampun, sun pitää tuhota se lamppu, jonne sähkö menee. Häh, se puttuttu! Kapuum, joo. Ammuin kaksi lamppua yhdellä nuolella. Sä ammut varmasti sen lampun, jonne sähkö johtaa. Mä ammuin kaksi lamppua kerralla. Loistavaa. Tää tehtävä kyllä vaatii tarkkuutta jo pikkuhiljaa. Tää on nyt niinku helppoa, jos tää niinku pysyis paikallaan nää, mutta ei, kun niitä pitää liikkua. Itse asiassa liikkuu aika kovaakin jopa. Tää aina vähän helpottuu loppuun kohden. En ota mitään riskejä nyt tossa kohtaa. Ollaan jo aikas pitkällä kuitenkin. Oh shit. Meni vielä ohi. Menee vieläkin ohi. No niin, nyt epäonnistuminen on käytännössä mahdotonta. Otetaanko kyyti? No. Mä en nyt mitenkään koordinaatio ei pelaa. Sitten pommeja liikkeelle. Tosi fansia taas, mutta ihan turhaa. Ai niin, mulla on kaikki taas käytössä. Hei, aikalukko on varmaan aika OP. Aikalukko on ihan OP. Oletko keikka suoritettu? Täysillä vaan, kamu! Käännä hätäkytkintä ja moottori on tukkaa! Nyt kamalalla koklaalla on yksi moottori vähemmän antamassa virtaa! Oliko se Bentleyltä viimeinen kerta keikka suoritettu? Taispa olla. Keikka suoritettu animaatioitahan ei enää oo edes paljon tässä. Mä otan kyllä kyydin. Joo. Sitten vaikka Bentleyn keikka. Miten olisi? Ai että, Bentley ryömimässä. Käytännössä viimeistä kertaa. Vitsi, tää aikalukko on kyllä OP. Ai tossa. Totta kai painan piti loppua just siihen paikkaan, mutta selvisin mä kuitenkin. Teknistä puuhaa. Tuo on yksi niistä sammutettavista moottoreista. En aio valehdella, Murray. Tämä keikka tulee vaatimaan meidän molempien taitoja. Mun taitoja? Okei, Bentley, jos sä niin sanot. Ensin mä hakkeroin meille pääsyn konehuoneeseen. Sitten Murray, sä meet suoraan sisään ja hoidat homman lihaksillasi. Murray on valmis liikkumaan! Eka kone. Ja taas oikein saa valmiina, koska nyt on tätä meininkiä. Kimpoavia ammuksia. Aivan loistavaa. Kun mä saisin ne niinku osumaan molempiin. Miten mä hoidan tän? Kun mä oikein tiiä. Näköjään tolleen. Pystyy ampumaan noita jo valmiiksi, vaikka toi on tossa periaatteessa tiellä. No
tää nyt on aika clear shot, mut pohon se ei niinkään. Tää on tämmöstä... Pitää vähän ajatella nyt silleen niinku ois NRiä pelaamassa vetämässä lähtysyöttöjä. Laidan kautta. Vähän sama asia. Okei, ei yhtään sama asia, mut kyllä te tajuutte mun pointin kuitenkin. Ai ei osu. No shit. No ei kyllä näytä oikein. Hei, pystyykö ne osuu muu, jos mä menen tänne näin? No pystyy. Se on kyllä aika brutaali, jos lähtee tolle reitille, koska... Noi tankit vaan osuu siis... Aika huikealla todennäköisyydellä. No, se olikin se eka siinä. Ei tarvii lähteä testailemaan noiden tankkien tehokkuutta seuraavalla kerralla. Sitten enää. Oh shit. Noin noita pizzalättyjä, jotka kulkee siis todella lujaa. Tuplatankit. Niin se viimeinenhän on ihan hullu, kun siinä ne oikeesti noi supertankit niinku oikeesti ihan niinku liikkuukin jo siinä. Ihan kauheet. Pizzalla taitaa tulla aika nopeesti, ettei nyt maha mitään näille mun superammuksille. Tämmöstä olisi kyllä pitänyt olla Sly kolmosenkin tietokonehakkeroinneissa. Tää on aika kiinnostavaa. Aha, sit se onkin taas tätä pyörimistä. Ammukset, vaikka niissä nyt on loppujen lopuksi värit, ne taisi vähän kattoo noi värit silleen uudestaan, että ne käytti noita tavallisissakin ammuksissa sitten Sly kolmosessa, mutta nyt siinä on tommonen vihreä kiva väri. Ne on ne näitä superammuksia. Tuolla on viimeinen. No, juoksin tänne asti sitten ilman mitään syöksyä. Nyt pitää taas olla valppaana näitten näppäiten kanssa. Ehkä jos mä menen taaksepäin, niin niitä ei tulla tai jotain. Pitää edetä niin nopeasti kuin mahdollista, koska kaikki kulmat, mistä pääsee ohi, niin pitää kyllä käyttää hyödyksi mahdollisimman nopeasti. Uhu, mä otan tän haltuun, mä otan tän haltuun. Noin. Työnnän teidät kaikki sinne, niin te ette pääse tästä mihinkään. Äkkiä sinne, niin ne se oli siinä. All right. Tehkää tilaa Merrille! Jaha, taas tulee, että paina näppäimiä nopeasti, jotta voima pysyy ylhäällä. Miks mä noin teen? Kun ne on lukittu yläasentoon, sä voit tuhota ne kaikki ylhäältä. Onneksi tästä nyt ei... Onneksi tää nyt ei paljon vaadi. Kyllä tän ehtii vielä nostaa. Sitten olisi aika käyttää kivoja tehostimia. Mitä jos vaikka paholaisen tulisku? Tätä kyllä yleensä käytetään vähän suurempaa vihollisjoukkoa vastaan, mutta mitä se ei kuolla paholaisen tuliiskuun? Käsittämätöntä. Onko se näin heikko Sly 2? Sly 3 on ihan OP. No en mä tiedä, ehkä mä vaihdan tohon sitten. Ehtii, kun noi urpoilee tuolla ihan väärällä puolella. Noi kestää tuota tuulta jotenkin ihmeellisen hyvin. No kestättekö te tuho heitä? No en mä tiedä. Tuosta tullut mitään. Ai vielä on yksi alhaalla. Okei.
tapahtuu, ne sähkökenttä. Se on varmaan kertalaakista sähköisku ja kuolema. Hyvä homma. Suuntaa toiselle tasolle ja ei kiinnosta. Hyppy telojen päälle. Ja sitten tehdään. Tulkaas hetket tänne, hei. Kyllä te pääsette tänne. Alkaako petää niitä hulluja sähköiskuja, ne tuhatkaa toisen ja sitä kautta. Tuohan on tosi järkevää. Toinen moottori hoidettu. Toinen, eikö se ollut jo kolmas? Koska nyt taas Mörin tehtävä seuraavaksi. Mörin Sly Team -keikka. Se olisi tuolla noin. Mitäs mä sut hoidan? Mä en edes tiiäkään. Nyt mä tiiä. Aha. Murray, me tarvitaan sun apua tuohon konehuoneeseen pääsemiseksi. On ilo auttaa! Bentley kertoi, että ympäri laivan seiniin kiinnitetyt kompressorit pitävät tuota ovea lukittuna. Sun pitää tuhota kaikki kompressorit. Ja sitten repiä ovi auki käsin. Selvä se, Sly! Selvä se. Mihin vartija katos? Tuskin tästä nyt niin vaikeeta tulee. No siinä olikin sitten ne ensimmäiset. Kaikki neljä viimeistä on ripoteltu tolleen noin. Ja ne on kaikki lähtökohtaisesti alakerrassa, niin se on kyllä hyvä asia. Tossa noin. Täällä pitäisi lähtökohtaisesti vähän nopeammin tulla vartijat kimppuun. Nyt se vasta alkoi hälyttää. Aha, tää tuli saman tien kolme vartijaa. Aika kätevää. Ainakin näyttää siltä. Maan tömistelystä tommonen. Eikö ne nyt hajoa millään? Se edellinen hajos tyyliin niinku kolmesta iskusta. Paitsi että tosin yksi niistä oli ainakin dynis. No oli tässäkin yksi dynis. Homma jatkuu. Onneksi tänne on totta kai ripoteltu kaikki mahdolliset mausteet, mitä Glockenista vaan lähtökohtaisesti vielä oli jäljellä, niin... Mitäs mä hoidan teet? Siis musta jotenkin tuntuu, että näihin jätkiin niin toi... Kaikki noi liekkihyökkäykset on ihan hyödyttämiä. Ai se oli siinä jo. Okei. Okay. Itse jos tolppa laukaisikin... käyttäis paitaa, niin se olisi kyllä ihan brutaalia taas vaihteeksi. Niinku villiloikkakin. Dynis messi. Täällä yritetään vähän niinku tavaraa. Aha. Vartioitahan tässä käytetään. Ai se oli siinä jo. Loistavaa. Ai pöytää ei saa. Pöydä voi hajottaa, mutta sitä ei voi nostaa. Nähtävästi. Tässä on niinku loistavasti oikein munakin tässä vielä. Olisikohan niinku siinä. Kaikki sähkön täältä. Tule repimään tämä ovi auki. Mitä mä teen? Ai niin, Sly kolmosessa aikalukkoon vaan. Kohta päästään holville. Lelelele. Jaha. Rynkytys jatkuu. Mä keksin nyt uuden paremman tavan rynkyttää. Nähtävästi ne toimii yhtä tehokkaasti kuin edellinenkin. Sun vuoro, Kamu! Ja kyllä tää nyt jokseenkin... Kyllähän tää nyt... Joo. Kyllä tää nyt jotenkin mittaa Slyn taitoja, mutta tää eka kerros nyt on vielä aika helppo. No, se seuraava niin on kyllä vielä paljon pahempi. Tää ei vähän kärsivällisyyttä. Voisin päästä vielä tonne. Ei nyt sentään. Oh shit. Joo, spiraalihypyillä. Onneksi tässä on sentään niinku
Hei, liitty vähän kärsivällisyyttä. Tää ei oo yhtään stenttiä. Hei, muuta. Mulla on aika syöksytty vielä tähän päälle. No niin. Nyt mun kärsivällisyyteen ei vaikuta tää homma enää. Polvi! Se Arpeetso todella hallitsi suojausalgoritmit. Mä olen vain 86,5. Varma, että koodi on 725. Mut se on pakko olla. Ja täältä itse OP tehostin. Varjovoima. Pistetäs kuulkaas L1. Ai musiikki menee aina hiljaiseksi, kun varjovoimaa käyttää. Sly 1 oli myös. Tosi sillä liikuttiin silloin vähän hitaammin. Se kaikista moottoreista. Tää oli tässä. Tän jälkeen suoraan megahyppy. Ai niin, diat. Kuin onnen potkusta, tarkastaja Fox sai minun yhteyden lyhytaaltoradiolla. Hän tietää tilanteen, mikä seuraa, jos Glocklaa muuttuu kuolemattomaksi. Ja hän päätti auttaa meitä sen robottilinnun tuhoamisessa. Hän ei vain pysty löytämään ilmalaivaa tutkallaan. Meidän pitää lisätä 4 paikallisen radiotornin tehoa, jotta hän pystyy paikallistamaan meidät. Kun tarkastaja Fox pääsee kantamaan, hän ottaa yhden meistä ampujakseen Glocklaa vastaan. No niin, muuta suunnitelmaa ei ole. Olemme melkein Pariisissa. Ja jos toi vihahypnoosi... Mistä toi kuva on saatu? No, tiedätte kyllä. Spoilereita varmaan tuon sun kuvan perusteella. Eipä tässä se enempää. 2 viimeistä tehtävää. 2 viimeistä. Meidän pitää lähettää Karmelitalle radiopulssi, että hän löytää ilmalaivan. Sun pitää päästä kaikkien 4 hyvin korkean tornin huipulle. Niihin ei voi kiivetä, eikä hypätä tavallisesti. Miten tämä liittyy tähän asuun, jonka pakotit pukemaan? Se on koeluontoinen megahyppyreppu. Painamalla R2-näppäintä sä hyppäät korkealle, joten varo. Okei, kuulostaa hauskalta. Kuulostaa se. Aha, yhtäkkiä se olikin tässä. No. Mihin mä tätä villiä loikkaa enää tarvitse? Pistetään tohon. Moikka. Kuinka korkea tää nyt on normaalisti tää megahyppy? About tohon tasolle, okei. No ei toi kyllä pääse mihinkään. Ei bugista ei ole tossa kohtaa hyötyä. Jotenka. 4 tornia. Ensimmäinen torni. Vaikka tonne sitten kierretään tosta tolleen ja sitten sieltä silleen. Itse jos megahyppy kuluttaisi paitaa, se olisi kyllä brutaali. Onneksi ei sekään tee sitä, toisin kuin Sly 3. Kuluttaa 3. siitä. Siis ei nyt koodeista myytä mitään, mutta siis... siinä 2 pelissä, you know. Pääsen näin pitkälle. Kun en hätiköinyt. On tää aika helppo, mutta siis todella hauska tehtävä, kun muistaa tätä ekaa kertaa pelaa, niin pääsee vaan pomppiin joka paikkaan. Kun ei tiennyt vielä sitä koodista, mikä siis tuli olemaan se, että... Se, että tällä pääsee pelaamaan käytännössä koko ajan, sit kun on satanossaa täynnä jo. Oh shit. Tässä on varmaan tarkoitettu mennä tähän päälle ennemmin. Mutta jos on hyvä tähtäjä, niin sinun pystyy vetämään tuohon vihreänkin päälle. Aha, tää keikka taitaa olla suoritettu. Aika nopeeta toimintaa.
näyttää saaneen signaalimme. Nyt hän vaihtoi törmäyskurssiin kanssamme. Oliko toi joku pun? En tii. Se oli viimeinen kerta, kun tässä pelissä tuli tehtävä suoritettu merkintä. 98% täynnä ja mulla L1:ssä yhä... No... Jotain. Pikkusia pukeja, niin on aina kivoja. Ja vielä aikasyöksellä pääsin tehtävään. Joka siis on tämän pelin viimeinen tehtävä. Karmelitan tykkimies. Samassa paikassa kuin Megahyppykeikan tehtävä. Ja mehän hoidellaan sut, lintu, hei. Me hoidellaan sut. Tiedätkö mitä? Me ei oikeesti hoidellaan sut. Ihan kohta. Nyt vielä tohon tehtävään. Se oli siinä. Hiipimismerkintä. Sly, jätetään kerrankin flirttisikseen ja ryhdytään suoraan hommiin. Tarvitset kokenutta ampujaa. Hyppää sisään ja tartu aseeseen. Meillä on hiipimistettävänä. Eikä tuo ollut flirttiä. Nyt pitää kyllä ottaa vähän henkeä. Mitä mä oon koko sarjan ajan käytännössä sanonut, vaikeimmat tehtävät on ne, joissa ei itse pysty liikkumaan. Tää on sen määritelmä. Mä en tiedä, onko tässä pelissä mitään tehtävää, jos mä olisin feilannut yhtä paljon kuin tää. Kun mä pelasin tätä ekaa kertaa, niin mun kesti varmaan 2 tuntia päästä tästä yli. Just tästä vaiheesta. Ne muuthan on paljon helpompia tämän jälkeen, kun slailla hypitään paikasta toiseen. Ei kaikki tehtävät ole helppoja. Ja tää on siitä loistava esimerkki. Kun ei millään taho on osua tohon. Ei, hyvin ala. Silmiin on pakko osua. Muuten ne iskut, mitä se pistää silmistä, niin ne on vaan niin järkyttävän kovia. Se vetää näitä. Se vetää noita, mitkä hajoaa yhdestä. Se vetää noita silmäliikkeitä. Ja se vetää vielä niitä pyöryleitä, mitkä olis lai ykkösessä, koska pakko tuoda ne takaisin, on niin nostalgisia. Eli sille on kaavailtu 4 liikettä. Millekään muulle ilmajutulle, mikä tässä on vastassa, niin ei ole niin montaa liikettä. Ja sieltä tulee jo ensimmäinen näistä. Näitä on kaikki aika noiden kanssa. Noita lähtee paljon helttiä. Oh, shit. Mä en ole varmaan ikinä vetänyt tätä ykkösellä. Siis en varmaan ikinä. Me osumme siihen! Me, joo. Silmät. Osu. On jo. Oh shit, toi osu kyllä viime hetkellä. Karmelitalta noi äänittämiset oli varmaan aika kivoja. Uskomatonta! Mä tein sen yköisellä. Ai ai. Sly! Meillä on vakava ongelma! Kyllä näyttää vihaiselta. Mä luulen, että hän aikoo kostaa sen meille. Kummallista, että ne ei löytänyt tuota piilopaikkaa aiemmin, koska tämähän on siis täysin eristetty alue kaiken kaikkiaan. Ja sitten alkaakin vähän surullisempi musiikki tästä. Miksei se kopteri vaan... Miksi se lentää sillä kopterilla tuntumaan? Mä tulen! Sinnitelkää! Ja tässä pitää muistaa, että Megahyppy on kone. Ja... Tää on itse asiassa... Kun on villiloikka, niin tää on kyllä huikee helpotus tähän tehtävään. Jos se ei olisi villiloikkaa, niin tää... saattaisi olla jopa tosi vaikee. Koska mä en ikinä muista, että miten noi kaikki palaset oikein liikkuu tässä ympäristössä. Ja se, että pääsee vähän korkeammalle, auttaa huomattavasti. Tässä on yleensäkin saattanut käydä niin, että mä oon vaan jäänyt niinku ihan sen pienen tatsin päähän siitä hyvästä sijainnista. Niinku tossakin toi kääntyi just sopivaan aikaan, niin mä päädin siihen. Vielä jatkuu.
Ai. Ei kyllä hyvältä näytä. Käänny just. Ei pystynyt. Se oli sen lohun loppu. Uusinta kierros aikasyöksyllä. Kään. Ei oo totta! Joku taivaalta putoava kappale osuu muuhun. Taas se tuli sieltä. No nyt mä tiedän, että toi on ollut sattumaa, vaikka mitä mä nyt muistan, niin ikinä aikaisemmin tuota ei oo tullut tota mun päälle. Jotenka toi ei oo sattumaa, joten pitää odottaa se läpi niin sanotusti. Tuolla se liikkuu. Nyt se putos siitä. Ja näin, nyt on selvä reitti. Kun katsoo tätä taaksepäin, niin... Onhan tuo kyllä älytöntä. Voi vaan jatkaa nousemistaan tuolla. Taistelu Kloklaan kanssa. Ota Klokla kiinni. Kelvoton selkään puukottaja, joka me ollaan lyöty joka kerta. Eikä mikään ole muuttunut. Ole rohkea kuin vielä voit, Cooper. Mulla ei ehkä ole vihasta kumpaavaa kuolemattomuutta, mutta tunne jonkun voiman kasvavan sisälläni. Not good. Okei. Okay. Päästä tästä päälle. Hei, hetkinen. Oh. Mä muistinkin, että... Tää voi tehdä jotenkin näin. Ei enää slailla pelatakaan. Yhtä kulta trofii vaillessa platinaan, mä tiiän sen. Onnistuimme! Asiaa! Mikä tunteellinen hetki! Kuokaa, itikat! Vihani murskaa teidät! Varokaa! Se liikkuu yhä! Kloklaa puhuu jostain vihasirusta! Se kuulostaa hänen voimiensa lähteeltä! Kuulosti. Jos me otetaan se, hän saattaa rauhoittua. No tehdään pieni pään avoleikkaus! Mä avaan sen nokan, että Bentley voi pistää ranttaliksi pommeilla! Viimeiset näppäimen painellukset tästä pelistä. Ja... Tämmöseltä siis tää mesta näyttää, että tätä nyt ei kannata lähteä exploraamaan sen enemmän. Mä kyllä tiedän, että täällä pääsee vaikka minne. Paitsi tietääkseni tonne maihin saakka. Mutta... Joka tapauksessa niin nämä laserit nyt ei ole mitään ihmeellisyyksiä. Kyllä on kaikki vähän isompaa kuin mitä ne tuppas olemaan. No, jossain vaiheessa. On kyllä kauhean näköistä. No, vähän tää peli oli niinku tuomittukin päättymään vähän tälleen näin. Ei se mitään. Lopussa asiat niinku konkretisoituu tässä vasta. Vihaan Cooperin jengiä. Etsin teidät nukkuessani ja tuhoan teidät. Ette ikinä saa rauha surkeiden elämien loppuun saakka. Kloklaa saa vielä kostonsa. Olen kosto. Olen kaiken alku ja loppu. Kloklaa. Oi, että kun on säälittävää höpötystä. Täällä tulee Bentley.
Ja sieltä tuli platina. Ja nämä pommit. Ne on tosi tavallisia pommia, mutta sitten kun jos ne asuu Clockworkiin, niin ne onkin... Hetkinen. Niistä tulee tämmösiä megapommeja. Mulla on yhä vihasiruni, ette voita minua. Ikinä. Se oli siinä. Nostatkin ne läpipeluun. 100%. Sly 2. Band of Thieves. Konna Kopla. Päättyy hetkeen, jolla mä Bentleyllä painan ympyränappia, sitä maagista näppäintä. Sen viimeisen kerran ja viimeisen kerran, kun tässä tarinassa Bentley kävelee omilla jaloillaan. Hetki on koittanut. Lähdetään täältä! Se räjähtää! Mun lasini! Oh! Bentley! Mä pelastan sut! Kanna mut! En voi liikkua! Tule Sly! Lähdetään pois täältä! Ja siellä me oltiin. Tien päässä. Claw Gang oli kukistettu ja Clockworkin osia oli maassa pitkin poikin. Räjähdyksestä huolimatta, ne olivat kuin uusia. Kuin mitään ei olisi tapahtunut. Karmeliitta kirosi saavuttuaan liian myöhään, ampuakseen itse Clocklaan. Joten hän kosti sen sille, mitä oli jäljellä. Vihasirulle. Ja niin kaikki oli ohi. Ilman ydinosaa, Clockworkin olennaista keskuspalaa, mitään ei ollut jäljellä. Osat ikääntyivät silmiemme edessä, kuin aika olisi linnan saanut linnun kiinni. Ironista, että Karmeliitta, poliisi, oli se, joka poisti kirouksen Cooperin perheen niskasta. Clockwork ei enää koskaan uhkaisi minua tai lapsiani. Tyypillisen tapansa hän ilmoitti pidättäneensä meidät. Vilkaistuani jengiin, mä tajusin, että me ei päästäisi karkuun. Joten mä päätin antautua sillä ehdolla, että kaverit säästyisivät linnalta. He olivat kolhuilla kaiken jälkeen, mutta yllätyksekseni... Shokikseni. Näin, että he jättivät tavaransa jälkeensä lähtiessä. Haavat olivat syvemmät kuin kuvittelin. Heitä todella sattui. Karmeliiton vanha yksikkö saapui pian. Hänen nimensä puhdistettiin ja hän sai jopa ansaitsemansa ylennyksen. Vähintä mitä saatoin tehdä. Matka päämajaan alkoi hiljaisuudella, kun me yritettiin lukea toistemme ajatuksia. Kun hän tajusi napanneensa mut, hän rentoutui ja me alettiin puhua. Me puhuttiin aiemmista seikkailuista, vaihdettiin tietoja ja jopa naurettiin vähän. Sitten me alettiin puhua, no, kaikesta. Kirjoista ja musiikista. Lukulasit. Kuin ensi treffeillä. Hän jopa näytti viinipulloa, jonka oli säästänyt pidätystäni varten. Mun sydän pomppasi kurkkuun, kun hän tajusi, että lyhyt lentomme oli kestänyt jo pari tuntia. Sen mä tajusin, kun näin Eiffeltornin vilahtavan ohi 17 kertaa. Hän meni kysymään pilotilta, mitä oli tekeillä. Näköjään mun kamut olivat käyneet jättämässä mulle läksiäislahja. Liidellessäni karkuun yön viimassa, kuulin kaukaa Karmeliiton äänen. Löydän sinut, Cooper! Nähdään pian, koukkuhäntä. Toi tuli ulos vähän awkwardisti. Sitten nyt on vaan mun mielipide, mutta lopputekstit siis vielä. Täällä tulee niitä juttuja tähän loppuun vielä, niin voisi vielä vähän niinku tehdä wrap-upin tässä jo. Noita nimiä vaan vilisee ohi silmiä. Ja tosiaankin. Tästä seuraava video, ainakin mitä mä katson mun kalenterissa, niin pitäisi olla se, että
NH17 avausvideo. Että mun mielestä Peter McConnell on kova äijä. Mutta siis... joo. Ai nyt ne alkaa. Olipas lyhyet lopputekstit. Alkuperäiset äänet. Mä oon kyllä hyvin jaksanut tehdä töitä alusta loppuun. Nää kolme jätkää. Tosin Carmeli tää äänihän nyt on kai vaihdellut niinku joka ikisessä slaissa mun käsittääkseni. Tässähän se sama ääni näyttelijä veti molempia sekä Niilaa että Carmeli tai... tosin nää on nää enkunkieliset. Näistä ei ollut suomennoksia laitettu näistä lopputekstijutuista. Vaan Dimitri Rajan oli näköjään sama ääninäyttelijä. Tietysti nää näyttää täällä, että mitä näille muille Glowgangin jäsenille, paitsi näille, jotka tuhoutuivat, niin kävi. Ja yllättäen päättyy taas kutosjakson musiikeilla. Tämä. Ja myös lopputekstit. Tää on kyllä aika hyvä lopetus. Pääsee lopettaa saman tien näitten jälkeen. Joten näkemiin tältä erää ja... ei sitten tiedä. Ainakin vuosi menee seuraavaan slide-videoon. Kattoo tässä. Okay, that's it. You've seen everything. You won. Go outside. No.